Tämä on iWallin tarina. iWall on suunniteltu ja valmistettu Suomessa ja voimme ylpeydellä kertoa, että se on alansa parhaiden tekijöiden, yhteistyön ja taidon näyte. Prosessissa on mukana suunnittelijoita, graafikoita ja ohjelmoijia. Jokaisella kehittämällämme pelillä on tarkoitus. Sen lisäksi, että ne ovat hauskoja ja mukaansa tempaavia, ne ovat suunniteltu kehittämään erilaisia taitoja ja tekemään liikkumisesta nautinnollista kaikille. Ja kaikille tarkoittaa todellakin kaikille, iästä, taustasta tai kyvyistä riippumatta. Se on universaali kokemus, koska liikunnan ilo kuuluu kaikille. Lähestymistapamme pelin kehitykseen on täysin uudenlainen, koska pelaaja ei tarvitse perinteistä ohjainta. Pelaaja itse on ohjain, kun liiketunnistin tallentaa liikkeet ja pelaaja pääsee osaksi virtuaalitodellisuutta ja pelin maailmaa. Toinen innostava haaste pelin kehityksessä on se, että pelien on tarjottava sopivasti haastetta niin aloittelijoille kuin kokeneillekin pelaajille. iWall-pelit eivät ole sidottuja tiettyyn tilaan. Niitä löytyy trampoliini- ja sisähuvipuistoista, hotelleista, julkisista tiloista ja kouluista. Tuomme inklusiivisuutta ja iloa monenlaisiin ympäristöihin. Ensimmäiset iWallit asennettiin jo vuonna 2017 ja ne ilahduttavat tyytyväisiä käyttäjiä edelleen. Laatu on ollut toimintamme ytimessä alusta asti. Kaikki iWallin rungot valmistetaan Kainuussa ja ammattitaitoinen kokoonpanotiimimme varmistaa, että jokainen tuote ei vain täytä, vaan ylittää laatuvaatimuksemme. Kun iWallit lähtevät Kajaanista asiakkaillemme yli 55 maahan, voimme olla ylpeitä niistä. Tuotteen asennus on sujuvaa ja käyttöhelppoa. Automaattiset päivitykset varmistavat pelaajille peliemme uusimmat, parhaat versiot. Huone täyttyy hymyistä ja riemun kiljahduksista, kun pelaajat sukeltavat iWall-pelien maailmaan. Meille paras kiitos on pelaaja, joka ei malta odottaa, että pääsee pelaamaan uudelleen. Tämä on iWall, pelikokemus uudelleen ajateltuna, suoraan Suomen sydämestä.